Anssi totesi, että paljon ei voi mitään muuttaa, mutta mitä miettii päävalmentaja, missä nämä kaksi ensimmäistä peliä meni vikaan, että Hurkan oli parempi? Olisiko täällä jotakin muuta haastattelijaa? Mä katsoin pattiin tuossa näin. Koko aivan tyhmiä kysymyksiä. En mä voi vaihtaa noita haastateltaviakaan, niin mennään näille. Niin, näin. Kyllähän tämä hienoa juttuhan tämä on, ei siinä mitään. Mistään ei saa tämmöisiä tunteita, kun hävitä tuommoinen erä, mikä tuossa on. Että kai sitä jonkun verran se masokisti on, että kuitenkin oppia nauttiin, kun saa tuolleen selkään. Me kuitenkin osoitettiin tänään, että tämä sarja on ihan mahdollinen meille hoitaa. Ja, pystyttiin laittamaan Hurrikaania vähän ahtaallekin sinne, että ei ollut semmoista paraatimarssia kuin eilen. Ja nyt päästään kotiin sitten. Ja tehdään sama kuin viime vuonnakin, että pantiin tiikereitä ahtaalle sitten kaksi kertaa peräkkäin. Tullaan perjantaina tänne. Tervetuloa luistimien kanssa tai ilman. Olli, edelleen ainakin allekirjoittanut odotti Ville Sorvojalta enemmän. Nyt tuli sellaisia lapsuksia, hyökkäysrajan rikkeitä, kun olla tyhjältä verkoltakaan pallo ei kuollut. Odotatko maajoukkuerinkin valitulta Sorvojalta rehellisesti enemmän? Niin kuin sanoin eilen, niin meillä ei ole yhtään yksilöä, että meillä on 6 äijää, jotka pelaa. Totta kai aina voi ottaa kaikilta enemmän ja vähemmän, mutta ei se. Kyllä se oli aika kokonaiskuva meidän kauasta toi, esimerkiksi tuo erän loppu, että ei ne asiat, jotka ei ole ihan kunnossa, niin ei ne yhtäkkiä muutu sitten tuommoisen tiukkaankaan paikkaan. Että niin Villellä kuin monella muullakin on vielä matkaa kuljettava. Selvä, kiitoksia Olli. Ville, saatiin se optimaalinen lähtötilanne Ouluun, 2-0 johtoasemassa. Mitä mietteitä? No hyvät miettii tietysti, että voisi tätä sarjaa erinäköinenkin nyt olla, että tänään energiataso ei ollut ihan sama, mikä eilen, niin kuin Aivarskin tuossa totesi, ainakin alkuun, ja Kuoksa otti tietty kaikki keinot käyttöön ja osti samanlaiset tossut kuin meidän managementiin, yritti sitäkin vielä. Ei sekään riittänyt tänään. Ei, viimeinen erä oli vääntöä ja se tavallaan sellainen pallo, mitä koko ajan yritit erottaa, että kun pikkusen tuntuu siltä, että ei ole niin kivaa kuin eilen ja energiat on vähän alempaa, vastustajalla on sama tilanne, jokaisen tilanteeseen pelaaminen on se 5-5 tai 25-25, niin pitäisi pystyä, mutta tänään oli sellainen, että viimeisen erään tuon loppuun, niin saatiin sen itse ainut torjuntasi Hakalan paippiin ja Niskakangas otti Sorvojan pari kertaa yksin, niin 6 torjuntaa viimeisen erään mun mielestä oli se ratkaisu tuohon loppuun, että ne olisi niitä palloja ollut toisinpäin, niin jatkettaisiin vielä tuo tällä hetkellä varmaan. Pienet marginaalit odotin jo eilen olevan ja tänään se oli sitä oikeastaan, mitä niin odotti, että syttyi taistelu ja meidän piti tosiaan pelata hyvin. Selvä, kiitoksia Olli Kuoksa. Ville, Olli haluaa vielä sanoa. Tuomarit oli hyviä. No niin, sitten niin oli. Ja Ville vielä myönsi. Kiitos herroille.